10. lähdön starttiin runsaata 100 metriä. Lähtö hyväksytään lähtölakko numero 7 Queen Day, hyvin liikkeelle 1 Chenet, sen rinnalla 2 Harmigor, Karteisen 3-8 Transformer, 2 Harmigor hakemaan johtopaikkaa, mutta 1 Chenet vastaa sille. Toiselle radalle pääsee pudottamaan 8 Transformer. Kaadutaan ensimmäistä kertaa takasuoraan, toista rataa tulee seuraavana 3 Queen Sapphire, takajoukkoihin pakittaa 3. 4 Duranski. Johtopaikan pitää 1 Chenet, sen taakse on päässyt kääntämään 8 Transformers, nyt saman tien uudemman kerran johtavan rinnalle, avauspuolikas mennään aikaan 15,5. Ja 8 Transformer lähdön pelisuosikki hakee johtopaikan, 1 Chenet seuraa johtavaa, 2 Harmigor on johtavan takana, 1,5 kierrosta matkaa maaliin. Toista rataa jää rapaamaan ensimmäiseksi 3 Queen Sapphire. 9 Winning Amour on toisessa parissa ulkona, nyt iskee 3-6 Dimbal Lake, hakee paikan johtavan rinnalta ja hieman haastamaan myös johtohevosta, mutta 8 Transformer vastaa. Kärkikaksikko tulee kuitenkin vauhdilla etusuoralle. 1 Chenet seuraa johtavaa, toisella radalla toisena 3 Queen Sapphire, 3 ulkona 9 Winning Amour. Etusuoralla tullaan ja kärkikaksikolle 1000 metrin väliajaksi 21.0. 4 ulkona 11 Harmi Van, 5 ulkona 5 PVT Detective, 3 sisällä siis 2 Harmigor, 4 sisällä 4 Duranski, 5 sisällä 7 Queen Day, joka on tavoittanut pääjoukon. Illan viimeisessä lähdössä on 800 metriä matkaa maaliin, rinnan 8 Transformer, 6 Dimbal Lake. Tämä kaksikko on tehnyt 5 metrin kaulan numeron 1 Chenet, sitten toista rataa tulee pienen matkan päässä 3 Queen Sapphire, sisärataa 2 Harmigor ja kärkikaksikko vie edelleen vauhdilla. 1 Chenet on tavoittanut, kärkikaksikon kolmospuolikas on 17,0 ja ollaan valmiita viimeiselle 500 metrille 10. lähdössä. Keskiviikkoillan viimeisessä lähdössä. Kaukaa takaa iskee jo 4 rataa pitkin 5 PVT Detective. Kärjessä jatkaa 8 Transformer, sen rinnalla 6 Dimbal Lake, sitten sisärataa 1 Chenet. Nyt on kirjatila saanut myös 9 Winning Amour, se etenee 3. ja etenee vahvasti, mutta vahvasti menee myös kärjessä 8 Transformer, sen rinnalta on pudonnut 6 Dimbal Lake, se tulee sisärataa toisena ja tämä rinnalla 9 Winning Amour, joka siirtyy kakkoseksi, mutta 8 Transformer johtaa 10 metrillä. 9 Winning Amour lähtee tavoittamaan kärkihevosta, 8 Transformer kuitenkin hallitsee illan 10. lähtöä, 9 Winning Amour on kakkosena, 3. 4 Duranski, ykköseksi 8 Transformer.